Tervehdys hyvät hyvän maun ystävät. Tälleen viikonloppuisin on kiva laittaa vähän parempaa ruokaa ja mä valmistin omani tänään hirven lihasta. Tässä on mun annos. Tässä on hirvipaistia kermassa. Sitten on pahdettuja perunoita ja pikkasen nyt sitten kasviksiakin mukana. Gastromat norjalainen maustesuola maustaa melkein mitä tahansa. Seuraavaksi mä näytän, miten tämä annos syntyi. Siivutin kohmeista hirvenpaistia, maustoin sen Gastromat maustesuolalla ja laitoin jääkaappiin yön yli saamaan makua. Lisäsin kuumalle pannulle voita ja ruskistin lihat siinä muutamassa erässä. Siirsin ruskistetut lihat valurautapataa ja lisäsin sitten pataan pienen määrän vettä ja 0,5 litraa kuohukermaa. Laitoin joukkoon reiluhko hyppysellisen mustapippurirouhet antaa vähän potkua. Sitten annoin lihojen hautua hiljalleen, kun valmistin paahdetut perunat. Ensin mä keitin perunoita noin 10-12 minuuttia suolatussa vedessä. Jäähdytin perunat kylmässä vedessä, kuivasin ne ja leikkasin puoliksi ja laitoin perunan puolikkaa kulhoon. Lorautin joukkoon öljyä ja ripotin reilulla kädellä Gastromat maustesuolaa. Siirsin perunat uunipellille ja laitoin uuniin 225 asteeseen ja paistoin niitä noin 25 minuuttia, kunnes oli kauniin verisiä. Leikkasin lautaselle vähän kurkkua ja tomaattia antaa väriä, kokosin sitten annoksen ja kyllä siitä vaan herkkua tuli hyvällä maulla.